Aloitetaan paneelikeskustelu nyt, kun ollaan pikkusen aikataulusta jäljessä, ja sitten kysymyksiä voidaan ottaa sen jälkeen. Ja 5 osallistujaa saadaan tosiaan tähän paneelikeskusteluun mukaan. Satu Heikkinen, kulttuuriasiainneuvos opetus- ja kulttuuriministeriöstä, loin uuden ministeriönkin tässä. Sitten Karoliina Ketola, erityisasiantuntija Suomen olympiakomiteasta, Marko Laine, toiminnanjohtaja Suomen nyrkkeilyliitosta, Mika Monto, Squash-liiton toiminnanjohtaja, ja sitten tosiaan Heidi jatkaa paneelissa sitten mukana. Onko kaikille siellä istuja? Siellä on pärjäätte nyt ehkä sillä yhdellä mikrofonilla, voi vähän toisellekin sitä sitten ojentaa. Katsotaan, että se on vielä päällä. Noin. Ja aloitetaan tällaisella kysymyskierroksella Satu Heikkisen kanssa ja voidaan vähän esitellä ensin lyhyesti. Eli tosiaan Satu on opetus- ja kulttuuriministeriössä kulttuuriasian neuvoksena ja seurannut hanketta ministeriön puolesta. Ja tehtäviin kuuluu erityisesti eettisyys, yhdenvertaisuus ja kansainväliset asiat. Ja koko 10-vuotisen tämän Valmentaa kuin nainen -hankekauden ajan olet ollut mukana. Ja miltä hanke on näyttänyt noin myönnettyjen avustusten näkökulmasta? No ensinnäkin onnea tälle hankkeelle. 10 vuotta on hieno saavutus ja tosiaan seurannut sieltä alusta asti. Tämähän alkoi EU-hankkeena, EU-rahoitteisena hankkeena ja ollaan pidetty tätä hanketta sellaisena niin kuin malliesimerkkinä siitä, miten EU-rahoituksella ensin saadaan hanke syntymään ja saadaan se vakiintumaan ja kasvamaan, jolloin sille pystytään niin kuin myös, jolloin on kaikki perusteet myös niin kuin tukea sen kasvamista ja edistymistä niin kuin jatkossa myös niin kuin valtion avustamisen näkökulmasta. Tämähän on, koska tämä on aina edennyt uusiin lajeihin, uusiin lajiryhmiin, niin silloin kaikki perusteet on ollut tietysti valtion avustamiselle, ja on ollut aivan älyttömän hienoa myös se, että miten niin valmentajat ja sitten nämä mukana olleet lajit on aina tulleet sitten esittelemään sitä, että mitä on saavutettu ja myös, että miten mennään eteenpäin, että se on ollut todella arvokasta myös meille. Sitten tietysti sukupuolten tasa-arvo urheilussa on meidän liikuntapoliittisia painopisteitä ihan siellä kärjessä ja niin kansallisessa politiikassa kuin myös sit kansainvälisissä yhteistyössä ja elimissä, ja ollaan oltu myös mukana näissä Euroopan neuvoston ja EUn rahoittamissa hallitusten välisissäkin jutuissa, niin kuin myös meillä osa sit liikunnan ja urheilun toimijoista myös. Ja tämä on ollut yhtenä sellaisena esimerkkinä, mitä myös ollaan viety siellä kansainvälisellä puolella eteenpäin, että meillä on tehty näin hieno hanke, ja ottakaa tästä mallia, ja best practices -valmennus on yksi näistä osa-alueista, mitkä on tässä tasa-arvoyhteistyössä KV-kentillä ollut. Toinen on johtaminen ja kolmas on sitten ollut media, naisten urheilu ja naiset urheilussa mediassa, tämä median edustajalle myös sinne viestinä. Kiitos. Jatketaan Karoliinan kanssa, sitä kerrotaan vähän Karoliinastakin, tosiaan olympiakomiteassa erityisasiantuntijana ja pitkä kokemus urheilun vastuullisuustyöstä, erityisesti tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusasioissa ja myös sitten tällaisessa ympäristövastuullisuudessa ja kestävässä kehityksessä. Ja sinä olet ollut tässä hankkeessa sitten olympiakomitean edustajana. Olympiakomitea tekee tunnetusti laajamittaista tasa-arvotyötä urheilussa. Miten sinä näet, että valmentajia koskeva tasa-arvotyö huomioidaan suhteessa sitten vaikka johtamistyöhön? Joo, kiitos. Täytyy nyt ensin vielä kuitenkin kiittää ja onnitella hanketta ja tästä seminaarista. Kiitos siitä, että mullekin, vaikka mä oon ollut tosiaan tässä hankkeessa olympiakomitean edustaja nyt vissiin ainakin 2 hankekautta, niin tuli paljon uutta. Että esimerkiksi nämä kommentaattorikoulutukset, niin en ollut kuullut, että ne on tämän hankkeen sisällä ollut, ja miten niin kuin hienoa, että tämmöisiä vaikuttavia tuloksia tulee hankkeesta vähän niin kuin tavallaan niin kuin hankkeen pääsuunnitelmien tai päätavoitteiden vierestäkin. Mutta meillä tosiaan
mistä Heidikin mainitsi, meillä on ollut näitä niin kuin johtamisen tasa-arvoon liittyviä hankkeita. Siihen on ollut tosi merkittävät panokset, että on ollut näitä Johtaa kuin nainen, naiset vaikuttaneen liikunnan pelikentillä, ja sitten sen jälkeen ollaan kansainvälisestikin tämmöinen New Leaders-hanke, missä on sitten ollut siis sekä naisia että miehiä mukana, mutta tasa-arvo kulkenut siellä sitten niin kuin johtajuuden yhtenä tärkeänä osa-alueena. Ja vielä tänäkin vuonna meillä on ollut johtamisen kompassikoulutusta lajiliittojen johtajille. Eli se on kulkenut tosi vahvasti, ja ehkä mä näen, että täytyy tai hyvä pitää fokus aina jossain jonkun aikaa, jotta saadaan niin kuin tuloksia ja päästään eteenpäin. Et varmaan niin kun siihen on laitettu fokusta, niin se on sitten ollut tavallaan, että sitten tämä valmentamisen tasa-arvon kehittäminen, niin se on ollut sitten täällä Suomen valmentajien puolella se niin kuin vahva tekeminen. Ja toivottavasti mä uskon, että nämä myöskin pelaa yhteen sillä tavalla, että tämä johtajuuden tasa-arvoa tai että lisätään niin kuin naisten määrää siellä johtajina, niin kyllä se varmaan sitten tukee myöskin sitä kehitystä, tasa-arvokehitystä niin kuin eri osa-alueilla urheilussa. Mutta ei varmasti, niin kun, kyllähän nuo luvut on aika karuja, että miten mekin kerätään joka vuosi Olympiakomitean vuosikertomukseen niin näitä tasa-arvotilastoja, ja siellä on niin kun, monessa suhteessa mennään niin kun lukujen valossa menee tosi hyvin, mutta sitten tämä valmentajuushan siellä niin kun erottuu semmoisena ihan poikkeuksena, että siellä mennään ihan muutamissa prosenteissa, mitä naisia on, että siinä on tosi paljon tehtävää. Ja kyllä se tuolla meidän valmentajaosaamisen puolella tai siellä valmennusosaamisen verkostoissa niin on myöskin puheissa, että tässä on paljon, niin kuin, että tämä on sellainen asia, mihin pitää kiinnittää huomiota. Kiitos. Sitten Suomen Nyrkkeilyliiton toiminnanjohtaja Marko Laine. Sinä etenkin olet tässä nyt mukana näiden kamppailulajien edustajana. Kun olit mukana tässä Valmentaa kuin nainen -hankkeessa, niin mikä oli ehkä sellaista yllättävintä, mitä tuli vastaan hankkeen ideoiden toteuttamisessa? Joo, ensinnäkin onnittelut hankkeen vetäjille, että on ollut tosi upeaa, että ollaan saatu olla mukana ja keräämässä myös sitä hedelmää, mitä tässä ollaan saatu aikaiseksi. Lähdettiin tähän hankkeeseen mukaan, niin vähän jännitti, pelotti. Nyrkkeily on perinteinen laji, miesvaltainen. Onko mahdollista, että me saadaan lajiin lisää naisvalmentajia? Siellä muutama hurja oli menestyksekkäitäkin. Ja alku oli vähän järkyttävää. Me panostettiin markkinointiin, oli somemainontaa, sähköpostia ja ei oikein tahtonut lähteä liikkeelle. Mut sitten oikeastaan mistä se lähti eteenpäin oli se, että lähdettiin henkilökohtaisesti kontaktoimaan näitä henkilöitä, kenen me nähtiin, että olisi niin kuin, hyvä saada mukaan. Ja tämmöisellä pienellä yksinkertaisella kannustuksella niin saatiin niitä loistavia, upeita henkilöitä rohkaistua mukaan. Ja niin kuin noista numeroista näkyy, niin tulokset, kiva sanoa tässä vaiheessa, että ne tosiaan ylitti odotukset. Loppuun ehkä vielä, että niin kuin ollaan todettu, niin matkaa vielä riittää, mutta ainakin ensimmäisiä isojakin steppejä ollaan jo otettu. No sitten siitä vierestä Mika Monto, Squash-liiton toiminnanjohtaja, ja sinulla tosiaan näkemyksiä tästä tuoreimmasta mailapelien hankkeesta. Miten ajattelet, että nykyinen mailapelihanke, miten se on edesauttanut lajien tasa-arvosuunnitelmien tekemistä? No joo, ensinnäkin niin kuin kollegat tässä, niin hankkeelle paljon onnea, että ollaan päästy tähän. Ja meillä niin kuin varmaan vähän samaistun tuohon Markoon, että hyvinkin miesvoittoinen laji. Ja vielä enemmän sitten
se, että naisvalmentajia niin tosi vähän perinteisesti ollut meillä, niin kyllä se ihan samalla tavalla pelotti lähteä mukaan siihen, mutta samaan aikaan me tiedettiin, että meillä on ihan jonkun verran semmoista potentiaalia siellä, että niin kuin naisia kiinnostaa koko ajan laji enemmän ja enemmän. Ja sitten lähdin itse keräämään siinä semmoinen niin kuin potentiaalilista ja sain 30 nimeä sinne, jotka on käynyt meidän jotain koulutuksia aikanaan, mutta se ei ollut ihan sit niin kuin totuudenmukaista, että se oli hyvin paljon passiivista porukkaa, mutta sitten muutamia saatiin mukaan ja se, että miten tämä sitten tulee vaikuttamaan tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmiin, niin totta kai ilman muuta se on hienoa, että sinne saadaan tämmöinen juttu ja se, mitä nyt pystyttiin tekemään tämän hankekauden aikana meillä, niin kyllä siellä on hyvin paljon enemmän positiivista kuin negatiivista vaikutusta ja on todella onnellinen, että lähdettiin mukaan. Heidi, sinä kerroit, kiitos hienosta esityksestä ja oikein koskettavastakin sellaisesta. Sitten sivutaan sinun kanssa myös vähän tuota tasa-arvoasiaa. Miten sinä koet, että millaista tukea ehkä sinä tai yleisesti tarvittaisiin tasa-arvotyöhön valmennuksen tueksi jatkossa? No kyllä tuo rohkaisu ja ihan vaan kysely, että tule mukaan, kiinnostaako, niin siitä se lähtee. Ja ruohonjuuritasolla niin mä mietin niin, että ne on ihan just niitä käytännön asioita, joita me tarvitaan. Rohkaistaan, kerrotaan, että hei, sulla on tämmöisiä vahvuuksia, ootko sä huomannut, ootko sä itse ymmärtänyt tätä mahtavuutta, mikä sussa on, koska naiset ei, mä vähän stereotypistan, mutta tiedätte varmaan miksi, naiset ei lähde niin vaan mukaan ja sen takia tämä hanke on ollut aivan loistava. Jos meillä naisilla on, mä puhun tässä kohtaa nyt naisista, mutta kellä tahansa meillä on ideoita, niin pitää viedä eteenpäin, pitää uskaltaa sanoa ja rohjeta mennä ja vähän tunkea. Mä mietin myös semmoista, että mikä on pienin panos, mitä voit antaa. Sitäkin sivuttiin tuossa, että edes jotain pientä, pikkuhiljaa me saadaan paikkoja myös näihin hallituksiin, vaikka avataan niitä paikkoja ja arvostetaan valmentajuutta, arvostetaan moninaisuutta. Kaikkien ei tarvitse olla samanlaisia, eikä toivottavasti olekaan samanlaisia, mutta me saadaan näkemystä valtavasti ja siten ehkä sitä yhdenvertaisuutta. Ei suvaitsevaisuutta, vaan yhdenvertaisuutta nimenomaan. Ja pidetään ääntä. Sitä mä ajattelen, että pidetään ääntä näistä asioista, niin kyllä meidät huomataan. Niin monessa asiassa, kuten aiemminkin tuli ilmi, on paljon kyse myös siitä, että muistetaan ja tehdään ihan tietoisesti työtä siihen, että naisurheilijat nyt omalta kannalta, vaikka näkyy mediassa, se tehdään ihan tietoisesti. Ja näissä asioissa taas sitten eri tavalla, jos otetaan lajiliittojen vähän näkökulmaa nyrkkeilystä ja squashista, niin mitä tukea te tarvitsisitte jatkossa, että se valmennuksen tasa-arvo olisi aina jatkossa mukana siellä lajien toimenpiteissä? Ettei se unohtuisi sitten, kun ihmiset vaikka vaihtuvat. Joo, itse nyt ollut niin kuin urheilujärjestössä noin 5 vuotta mukana ja jopa sen aikana niin on selkeästi ollut muutos siinä, että aikaisemmin tehtiin vain urheilua. Nykyään sitten aivan aiheellisesti tullut mukaan tämä vastuullisuus. Nämä vastuullisuusasiat on kuitenkin, ne ei tule itsestään, se vaatii aikaa, vaivaa, resursseja. Ja sitä kautta sitten, kun tullaan tähän tasa-arvoon, niin ei meillä olisi ollut mahdollisuuksia viedä ilman tätä hanketta näitä asioita näin tehokkaasti eteenpäin. Et vaikka tahtoa on, jostain pitää ehkä saada vähän enemmän vielä ymmärrystä, niin kuin tästä hankkeesta kerrotaan, että mikä on tilanne, me ollaan opittu paljon, viety sitä eteenpäin. Ja, että pieni lajiliitto, meillä on 3 palkattua työntekijää, niin tulevaisuudessakin niin kyllä tämmöisiin hankkeisiin, missä niin kun kustannustehokkaasti saadaan hyviä tuloksia, niin kyllä mä näen, että se on se tapa, miten tätä voidaan edelleen viedä eteenpäin ja kehittää. Joo, samoilla linjoilla, että itse kun on tässä 6,5 vuotta tulee kohta täyteen Squashliiton
toimintaa johtamassa, niin kyllä me lähdettiin sieltä ihan alusta lähtien viemään sitä tasa-arvoa eteenpäin sillä tavalla, että niin kuin meillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Et esimerkiksi me lähdettiin siihen, että meillä oli joskus ollut esimerkiksi eri palkintorahat miehillä ja naisilla SM-kisoissa, niin me vedettiin ne suoraan tasa, vaikka naisia on edelleenkin selkeästi vähemmän. Ja se, mitä ehkä tarvittaisiin, niin tietysti se tuki, mutta mulle tuli mieleen semmoinen, että tarvitaan hyviä esimerkkejä, just tämmöisiä Heidin tapaisia esimerkkejä, jotka sitten niin kuin näyttää sen, että tämä on itse asiassa mahdollista. Niin se tuli nyt tämmöisenä ehkä ekana mieleen, ja siinähän tämä hanke niin kuin auttaa tosi paljon. Usein jää semmoinen olo, että ihmiset, jotka tekee urheilun parissa ja ehkä muuallakin sitä tasa-arvotyötä, niin se väki on aika pieni ja samankaltainen, ja usein siinä porukassa on esimerkiksi paljon naisia. Täällä nyt on onneksi miehiäkin mukana. Mutta Karoliina Ketola, miten saataisiin tasa-arvotyö ehkä vielä paremmin jalkautettua sitten erilaisten verkostojen tapaamisiin laajemmin? Joo, toi on tuttu ilmiö. Minusta tuntuu, että vastuullisuudessa muutenkin niin me ollaan havaittu, että tavallaan se ydinporukka tiivistyy aika pieneen, siis semmoinen, joka on niin kuin kiinnostunut tosi syvällisesti ja jotenkin niin kuin, joka pystyy niin kuin, ja tulee aina paikalle, kun on jotain niin kuin tämmöisiä koulutuksia eri teemoista, niin me ollaan todettu, että koska se tavallaan sitä joukkoa on vaikea laajentaa. Ihmisillä on paljon niin kuin erilaisia velvollisuuksia ja semmoisia, mihin niin kuin aikaa kuluu, ja sitä aikaa on niin kuin, aikaresurssi on aina semmoinen niin kuin yksi ongelma. Niin me ollaan sitten otettu nyt esimerkiksi vastuullisuuden osalta tämmöinen tapa, että no viedäänpä sitä sitten sinne, missä ne ihmiset ovat, eli tämmöisten niin kuin, tavallaan niihin niin kuin verkostojen arjen tai tämmöisiin säännöllisiin kohtaamisiin. Et esimerkiksi meillä on toiminnanjohtajien aamut otettu semmoiseksi, että viedään ennemminkin sinne jotain, jos meillä on vastuullisuusasiaa, ei järjestetä erillistä koulutusta tai klinikkaa, viedään seurakehittäjien aamukahvitilaisuuksiin tai tämän tyyppisiä. Et mennään tavallaan sinne, missä ne verkostot on, ja koitetaan sinne, että vaikka se olisi sitten pienikin tavallaan asia, mitä saa eteenpäin, mutta se on niin kuin, jos se leviää laajalle, niin se voi olla merkittävämpi se vaikuttavuus. Ja sitten ehkä tässä niin kuin just tuli mieleen se, että vähän samalla tavalla kuin pitää kysyä, niin kuin, että lähtisit sä, tai että tämmöisiin erilaisiin rooleihin, niin sitten täytyy myöskin kysyä, että voitaisiko että olisi tämmöinen esimerkki, että voisiko tästä tulla kertomaan niin kuin johonkin verkostolle. Ja semmoisia konkreettisia niin kuin hyviä esimerkkejä kaivataan ja konkreettisia niin kuin, toimenpiteitä, mitä voi tehdä. Et semmoinen viesti tuli niin kuin tuolta just meidän valmennusosaamisen asiantuntijalta, että tämä lajeissa herättää niin kuin huolta tai että on niin kuin tiedostettu, että on iso haaste, että ei ole varsinkin niin kuin huippuvalmentajia, että sinne tasolle naisia haluttaisiin lisää, mutta sitten ei oikein niin kuin tiedetä tavallaan, tai että mitkä on niitä vaikuttavia tekoja ja jotenkin niin kuin semmoista konkretiaa ja käytännön niin kuin näitä ohjeita, niitä kuulemma sinne kaivataan. Ja mitäs vielä? No ehkä, niin kuin, ja tämä tavallaan semmoinen mahdollisuuksien tunnistaminen ja niiden näkeminen, että ehkä enemmän semmoinen niin kuin jotenkin positiivisen kautta eteneminen, niin silleen varmaan ainakin uusiin verkostoihin murtaudutaan sisälle tai uusiin niin kuin porukoihin, että jos halutaan laajentaa sitä viestiä. Satu, joo. Yksi niin kuin haaste on, kun ollaan näitä jotain koulutuksia vastuullisuuteen tai tasa-arvoon liittyen järjestetty, niin tai sitten siihen viitata just, että siellä paikalle tulee niitä, ketkä tietää asioista paljon, ne ketkä on siihen sitoutuneita. Ja silloin se keskustelun taso siellä on niin kuin
se on tavallaan pois tästä niin kuin käytännön elämästä. Siellä on niin korkeatasoista keskustelua, puhutaan, kun se pitäisi olla se keskustelu siellä, missä on ne ongelmat. Ja en nyt käytä ehkä keppiä tai porkkanaa, mutta että ainakin jonkinnäköistä pakollisuutta. Nyt on jotain verkkokoulutuksia ADS, niin ehkäpä jotain pakollisia tasa-arvoverkkokursseja joillekin liittojohtoisen toiminnan piirissä oleville. Hyvä. Yksi kysymys on vielä Sadulle ja sitten voidaan vähän avata keskustelua laajemmin. Tämä oli hyvä hanke, onnistunut hanke. Mitä ministeriön näkökulmasta tässä hankkeessa oli ehkä sellaista, mitä muut erillisavustusta hakevat hankkeet, mitä he voisivat ottaa opiksi, koska hyvät hankkeet kuitenkin myös aina vaatii vähän sitä taloudellista resurssia? No ihan ensinnäkin tämä hanke lähti tarpeesta. Meillä on selkeästi, niin kuin tässä on jo tullut esiin, niin puutetta naisvalmentajista ja ylipäätään sukupuolten tasa-arvoa urheilussa on niin kuin yleisesti tarpeen lisätä ja on ollut jo silloin 10 vuotta sitten erityisesti, kun tämä hanke alkoi. Sitten mä ehkä tässä nyt vähän komppaisin, mitä tässä edellisetkin on sanonut, että ensinnäkin tarvitaan niin paitsi että on se iso kuva, niin sitten myös niitä niin kuin hyvin tehtyjä tavoitteita, osatavoitteita ja alatavoitteita ja niihin niin kuin tarpeeksi konkreettisia toimenpiteitä, että nähdään, että missä se vaikuttavuus sitten sillä hankkeella piilee. Ja samalla sitten tuodaan sitä kestävyyttä ja sitä niin sanottua legacyä sit niin kuin siltä hankkeelta, mitä se jää. Ja mahdollisesti sit myös sellaista käytäntöä, mitä sit voidaan niin kuin monistaa tai kopioida tai ottaa siitä mallia niin kuin muihinkin hankkeisiin tai muillekin aloille. Nämä on niin kuin ollut semmoisia tärkeitä. Sitten se, että myös on seurattu hyvin sitä hanketta ja sitten on tehty niin kuin korjausliikkeitä, on tehty uudelleen suuntautumisia, niin kuin tässäkin menty niin kuin uusiin lajeihin, niin se on niin kuin ollut myös tärkeää, että semmoinen niin kuin vähän itsearviointi siinä koko ajan sivussa on ollut tosi tärkeää. Se, mikä on ihan keskeistä, on, että on motivoituneet ja sitoutuneet ihmiset, että ne on kokenut sen tärkeäksi ja niitä on ollut riittävästi ja niitä on ollut niin kuin monipuolisesti. Tässä ne on mun mielestä ne avaimet. Oikeat ihmiset, oikea aika, oikea asia, oikea paikka. Hyvä, kiitos. Jääkää siihen vielä istumaan. Katsotaan, onko täällä kysymyksiä tullut. Joo, täällä on chatin puolella oikeastaan ehkä liittyen just Heidille jo siihen esitykseen. Eli täällä on tullut kysymys Heidille, että minkälaisen ohjeen antaisit nuorelle valmentaja Heidille? Onko jotain, miten olisit voinut keventää omaa taakkaa? Varmasti. Varmaan semmoinen tuen pyytäminen, avun pyytäminen, se, että oli näitä verkostoja, niin mä tiesin, että mä en ole ihan sekaisin, että niin kuin, hakeutuu vertaisten piiriin. Jos niitä ei ole, niitä varmasti jossain on. Voi olla, että asuu pienemmässä kylässä tai ei ole ehkä omassa seurassa, mutta kyllä varmaan jossain on ja ne pitäisi jotenkin löytää. Mutta semmoinen tuki, ettei jää yksin, koska valmentaminen on tosi yksinäistä hommaa välillä, niin apua vaan rohkeasti. Kiitos. Varmaan kuulu sinne linjojen päähän ja voisin ottaa toisen vielä linjojen kautta kommenttikysymyksen ennen kuin avataan täällä salissa. Eli täältä on tällainen kommentti. Jotta voidaan saada hankkeita eteenpäin, myös ruohonjuuritasolla on tärkeää saada vapaaehtoisia mukaan. Palkkatyötä tekevät ovat toki tärkeitä, mutta jalkauttamisen kannalta toimijoita tarvitaan vapaaehtoisista. Kuinka tätä voidaan tukea? Helppo kysymys. No, miettii, että missä niitä resursseja on. Tässä voi muutkin siis vastata, mutta ne, jotka on palkkatöissä, mutta ne, ketkä ei ole, että miettii, että voisiko eläkeikäisiä kysyä mukaan. Siellähän piilee ihan valtavasti potentiaalia ja resurssia. Tai sitten, jos jollakulla nyt ei ole sitä palkkatyötä, niin varmaan aktiivisuus aika montaa kiinnostaa. Me ollaan pidetty semmoinen periaate tässä, niin kauan kun ollaan tätä tehty, että valmennusta ei tehdä vapaaehtoisesti.
että siitä valmennuksesta pitää maksaa. Ja on se sitten, ei tarvitse mennä heti niin kuin mihinkään huippupalkoille, mutta silloin kun aloittaa valmennusta, niin sitäkään ei tehdä silleen, että no tuu vähän tuohon niin kuin oppimaan, vaan että siitä maksetaan. Tämä on yksi periaate, mikä mun mielestä ollaan tehty ja se on itse asiassa toiminut. Hyvä. Onko sitten tässä kohdassa yleisössä kysymyksiä? Siellä ainakin tuo mikrofonia. Jos esittelet ensin itsesi ja kysyt sitä. Jees, kiitos teille kaikille keskustelusta ja sitten onnea tietenkin valmentaa kun nainen hankkeelle. Mä oon Johanna Ihalainen ja Jyväskylän yliopistosta. Ja ehkä sellainen kommentti, joka nousi tosi vahvasti esiin tuossa Heidi sun esityksessä. Kiitos siitä tosi paljon, jaoit omia kokemuksia. Niin sulla on ollut tosi paljon miehiä siinä ympärillä. Sun isä on täällä mukana, ja jotka on tukenut. Ja jos me katsotaan ihan kansainvälisiä tutkimuksia myös, niin niistä myös nousee esille se, että siellä uran varrella tarvitaan myös, kun siellä nyt vaikka niissä maajoukkueen valmentajissa, niin suurin osa niistä on miehiä, niin sitten he ovat ikään kuin tosi merkittävässä osassa siinä tukemassa naisia valmentajina. Joten itse asiassa vaikka nyrkkeilyssä tilannehan on tosi hyvä, koska siellä on paljon enemmän potentiaalisia miehiä, jotka voivat tukea naisia valmentajana. Eli jotenkin ehkä myös luottaa siihen ja löytää myös niitä keinoja, että miten me löydetään niitä ihmisiä, jotka auttaa eteenpäin. Niin se on sellainen tosi tärkeä asia, joka kannattaa huomioida. Ja mun mielestä se nousi tosi hienosti esiin Heidin siinä esityksessä. Meillä ei ehkä ole tarpeeksi vielä siellä, että sunkin esityksessä ei ollut vielä niitä naisia, mutta sitten jatkossa niitä tulee olemaan koko ajan enemmän ja enemmän myös esikuvina naisia, ja tukemassa naisvalmentajia, mutta tällä hetkellä nyt myös ikään kuin jokainen miesvalmentaja tai siellä urheilun toimintaympäristössä toimiva mies voi olla se, joka auttaa tätä asiaa eteenpäin, ja siellä on ihan hirveän iso potentiaali. Kiitos paljon. Haluaako joku kommentoida sieltä? Joo, siis juuri näin, että mä en edes kaikkia niitä miehiä tuossa maininnut. Ja on myös totta, että niitä naisia ei ole ollut hirveästi ja niitä me tarvitaan. Ja siksi juurikin tämä hanke on tulossa vielä niin kuin suuremmin varmaan tulevaisuudessa näkyväksi sitten käytännön tasolla. Joo, itse asiassa. No niin. Okei, oliko vielä tässä kohdassa vai kuunnellaanko vielä ensin Sannan kertomus? Mennään eteenpäin.